jo lokakuun puoliväliin, kun tee näitä kesäsi kuvauksiaan ohjelmaksi. Enää ei paljon kuvattavaa ole Lapin-reissun jälkeen. Tässä Kalalok emo ruokki poikasta. On päästän kuvustas maroi hiekalla. Poikanen noukki niit siitä. Hiukan huonosti. Molemmat emo ruokki yhtä poikasta. On sillä mukava olo. Kurje ottaa tavaksi tul toho vanhal maantiellä. Ei men monta auto päivässä. Ova jo aamupalalla syönyt nurmikolta. Kurje lisääntyn voimakkaasti. Tähänkin tuli uusi nuorpari reviirivallottamaan. Mutta vanhemma sanoi, että oo jo varattu. Lennetä ja katella olisi kyllä hyvä revirpaikka. Mutta haera vähän sivulta, jos olisi varamaton tontti. Vanhpari joutui pitämään koko kesä vahti omasta reviiristäsi. Huutamalla ilmoiteta muille, tämä on meidän varattu reviiri. Naurulok täällä uusi laji. Keväisin niitä kyllä käy katsomassa. Nyt niitä on koko kesä vähän. Jäneksi on nyt paljon ja lisää hankitaan. Se tekee 3 poikasta kesässä. Mutta kun niitä tulee paljon, niin tulee öisi ilves ja vähentää ne vähi. Tai rutto. Niiden määrä vaihtelee usein paljon. On hieno seurat niiden lemmeleikejä. Kova aamusta syönyt vattas täytteen ruohui. Tämä on peltojanis, sanotaan rusakoksi. Ei nätti nimi. Siksi sanonkin jänekseksi. Puhelen kuvaes. Siinä rantakurjet. Poikase menettänyt. Kettu ei ison poikas. Ne pitänyt reviiri. Vartioi sitä vahvasti. Siinä majavan pato. Siinä joku puolen metri vesi nousee. Tää on paju täynnä. Molempi päin. Tässä on Varilma ja Horsma, ettei pääse oikein lähellekään. Tässä on luhraoja ja vesi on noussut, kun majavaa pato nostanut. Siellä patomestar on itse uimas. Tekee vaan öisin pattoa. Siellä on Lintulamme Joutsene, perhe, eksy vanhemma. Nyt uudet poikasee. Asuvat tässä koko kesä. Majava parost on niillä hyötty, kun vesi on ylhäällä. Poikasee reilu kuukauden vanhoi. Ova arkoi
Järve urosjoutsen käy niitä ajamassa pois lähes joka päivä, vaikka on koko järv hallus. Ja järvellä on kilometri. Ei luonnossakaan ai ole tasapuolista. Toisella koko järv käytös, mutta näillä tämä oja. Mutta näin se menee kaikilla. Siellä sateenkaaren al on Luhraoja ja Joutsene. Vares saanut hiire, koettaa syödä, mutta vares on roistoa luonteeltaas. Siitä on hyötyä ja haittaa. Siinä on hoitamaton nurmikko. Kurja on ollut ulkon koko yössä, kun satanut lähes 20 milliä. Ne on märkkinyt, ne kuivaa. Kyllä ne aamusta jo 4 aikaa huuteli. He ovat revirillässä. Kettu vei poikas. Ensimmäistä poikasta en tiedä mikä se vei, mutta toisen näin, että kettu vei. Oli jo melkein aikuisen kokkonen. Jäneksiä on nyt paljon. Ja varmaan lisää tulee. Se on hyvä, se näkee tuosta taappäin, vaikka se on korvan luimusta. Silmä on tuolla. Kaurispariskunta taas seikkailee takapihalla. Kurjes seisoo yhdellä jalalla. Meillä on vapaa-aika nyt. Punanokka on siinä seilannut yksin koko kesä. Siellä on lokinpoikana. Lentokykyinen jo. Lokit menestyy Etelä-Suomessa. Joka paikassa on kolaretket, ne on lokkeja, näitä kalalokkeja. Se on nyt viime aikoina menestynyt. Ruppe satamaan taas. Yöllä satoi lähes 20 milliä. Ne on koko viikko luvattu sadetta. Ne on koko viikko.